Hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa Eduskunnan kirjaston koulutukseen. Tänään aiheena on valtiopäiväasioiden ja asiakirjojen hakupalvelu, eli käydään läpi, miten eduskunnan asiakirjat löytyvät eduskunnan verkkosivuilta. Minun nimeni on Kristiina Hakala ja toimin Eduskunnan kirjastossa eduskuntatiedon johtavana tietoasiantuntijana. Aluksi muutama tämmöinen käytännön asia, eli kysymyksiä ja kommentteja voit esittää tässä YouTuben chat-kanavalla koulutuksen aikana. Voin vastata niihin sopivasti tuolla koulutuksen keskellä tai sitten voidaan ottaa ne tuolla lopussa. Ja chat-keskusteluun liittymiseen tarvitaan tuo Google-tili. Ja jos haluat tämän koulutuksen PowerPoint-materiaali, niin voit pyytää sen sitten minulta osoitteeni kristiina.hakala@eduskunta.fi. Ja tämä koulutuksesta tallennettu video on katsottavissa Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla koulutuksen jälkeen. Jos jotain kävisi verkkolähetyksen osalta, ongelmia siis, niin joka tapauksessa tallenne on sitten myöhemmin katsottavissa. Ja palautetta voit lähettää suoraan minulle tai sitten käyttämällä tuolla Eduskunnan kirjaston sivulla olevaa palautetta kirjastolle lomaketta. Se löytyy tuolta kirjaston etusivun alapannerista. Eli täältä kirjaston sivun alaosasta sinisestä palautetta kirjastolle. Ja jo tässä vaiheessa kaikille vielä muistutuksena ja tiedoksi, että aina jos tarvitset valtiopäiväasioiden tiedonhakuun apua, niin voit kääntyä Eduskunnan kirjaston tietopalvelun puoleen. Eli saat apua tähän tiedon hakemiseen ja sitten voidaan myös laajemmin selvitellä valtiopäiväasioihin liittyviä dokumentteja ja muita tiedon tarpeita. Osoite kirjasto.tietopalvelu@eduskunta.fi. Viikon päästä seuraava koulutus täydentää tätä tämänpäiväistä koulutusta, eli Päivi Erkkilä kertoo silloin digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen hakutoiminnoista. Ja nämä tämänpäiväinen hakupalvelu, mitä käydään läpi, ja sitten tuo digitoidut valtiopäiväasiakirjat ja sen hakutoiminnot, ne liittyy läheisesti yhteen. Mutta lähdetään sitten liikkeelle tähän tämän päivän aiheeseen, eli eduskunnan hakupalveluun. Ja hakupalveluun pääsee heti eduskunnan verkkosivujen etusivulta. Siellä otsikon valtiopäiväasiat ja asiakirjat alla on linkki hakuun, valtiopäiväasiat, asiakirjat. Ja itse asiassa tässä alla on linkki myös sitten tähän digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen hakuun. Tässä yläpuolella nämä linkit ovat käyttökelpoisia nopeita linkkejä uusimpiin asiakirjoihin. Eli jos haluatte vaikkapa katsoa eilisen täysistunnon pöytäkirjaa ravintoloiden sulkemisesta, niin löytyy kaikkein näppärämmin klikkaamalla tästä suoraan tätä linkkiä. Ja tuosta hakulinkistä päästään sitten tällaiselle etusivulle täällä hakupalvelussa, jossa aina valitaan ensimmäisenä hakualue. Ja kun tätä kautta tuutte tähän sivulle, niin oletuksena onkin tämä valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Mutta tämän nuolen alta sitten vaihtoehtoja on myös valita kansanedustajahaku ja sitten haku verkkosivuista yleensä, eli voitte hakea eduskunnan verkkosivujen sisältöjä, tiedotteita ja muita aihesivuja tämän kautta. Katsotaan tuosta nyt ihan oikeasti tuosta etusivun kautta, eli mennään tästä hakulinkistä tänne. Ja täällä siis oletuksena tämä valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Ja tässä oikealla tärkeitä linkkejä, muun muassa hakuohjeet. Eli täällä ohjeissa samankaltaisia esimerkkejä, mitä käydään tänään läpi.
Ja sitten vielä tämän sivun oikeassa reunassa tärkeitä hakuun liittyviä apuvälineitä, esimerkiksi eduskuntatunnusten lyhenteet. Ne eivät suinkaan kaikki ole aina tiedossa tai eivät avaudu nämä lyhyet lyhenteet. Täällä on avattu sitten, mitä se tarkoittaa. Ja vielä vähän lajitellen EU-asioihin liittyviä lyhenteitä ja edelleen muun muassa valiokuntien lyhenteet. Sitten täällä on linkki myös eduskuntasanastoon, josta voitte käydä katsomassa tarkemmin jonkin valtiopäiväasiakirjan määritelmää. Esimerkiksi jos otan tuosta vaikka kirjallinen kysymys, niin näette, että sieltä löytyy määritelmä ja selite tälle valtiopäiväasiakirjatyypille kirjallinen kysymys. Ja sen lisäksi nämä määritelmät selitteet on käännetty suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja sitten nämä itse termit löytyy vielä sen lisäksi useammalla eri kielellä. Eli eduskuntasanastossa on kaiken kaikkiaan 10 kieltä käytettävissä. Eli hyödyllinen tämä eduskuntasanasto monissa muissakin tilanteissa, esimerkiksi käännösasioissa. Sitten täällä on linkki valtiopäiväasiat eri käsittelyvaiheissa. Tämä on näppärä sivu, jos haluaa kurkata esimerkiksi missä vaiheessa tai mitä asioita on nyt tietyssä vaiheessa. Voidaan vaikka yhdellä klikkauksella katsoa, mitä on lähetekeskusteluun tulevia asioita. Tai esimerkiksi millaisia asioita on perustusvaliokunnassa nyt käsittelyssä mietintöä varten. Eli suoria linkkejä tänne hakupalveluun, josta nähdään sitten heti, että tällaisia asioita on PEVissä perustuslakivaliokunnassa nyt käsittelyssä. Mutta palataan tänne etusivulle ja esitykseen. Eli täällä vielä tosiaan dialle jää näitä perustietoja. Ja sitten kahdella seuraavalla dialla on tietoa siitä, kuinka näitä koko tekstejä muun muassa löytyy täältä hakupalvelusta. Ja miten sitten löytyy näitä niin sanottuja käsittelytietoja, eli valtiopäiväasiaosumia, jos nyt käyttää sitä termiä sitten, kun siirrytään tuohon itse hakuun. Ja on tärkeää erottaa, mikä on valtiopäiväasia ja mikä on valtiopäiväasiakirja. Ja asia on yleensä sen tietyn aiheen koonti, se koko prosessi kerätään siihen valtiopäiväasian käsittelytietosivuun. Eli kronologisesti kerrotaan, mitä sille asialle on, miten se asia on edennyt. Ja sitten siihen samaan yhteyteen kerätään nämä kaikki asiakirjat, jotka liittyy tähän tiettyyn valtiopäiväasiaan, esimerkiksi johonkin hallituksen esitykseen. Näitä valtiopäiväasia-avauksia, näitä käsittelytietoja on vuodesta 1919 lähtien, mutta vain tällä välillä 19-69 on vain sellaisia valtiopäiväasioita, joiden pohjalta on annettu jokin säädös. Eli tältä väliltä ei voi löytää eikä etsiä esimerkiksi kirjallisia kysymyksiä tai vaikkapa selontekoja. Mutta sitten vuodesta 70 lähtien kaikki tällaiset tai kaikki valtiopäiväasiat löytyy niin, että niistä löytyy se käsittelytietosivu. Vaikkapa se selonteko, niin saadaan sellainen sivu, missä on sen selonteon kronologinen käsittely ja linkit sitten, tai tiedot ainakin vähintään niistä asiakirjoista, jotka siihen liittyy. Sitten nämä itse asiakirjat, tärkeimmät, jos nyt näin voidaan sanoa, eniten etsittyt hallituksen esitykset, valiokuntien mietinnöt, lausunnot, täysistuntopöytäkirjat ja kertomukset, ne löytyy koko teksteinä tästä hakupalvelusta vuodesta 80 ja kaikki muut sitten vuodesta 91. Ja tässä kohtaa sitten tulee avuksi se digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen palvelu,
Eli siinä mielessä tämä, se täydentää sitten tätä hakupalvelua. Tämän kautta voidaan löytää viitetiedot ja sitten hakea sieltä toisesta niitä itse koko tekstejä. Sitten vielä löytyy joitakin muita seikkoja, mistä lähtien löytyy, ja esimerkiksi asiantuntijalausunnot on vuodesta 2015 koko teksteinä täällä verkkopalvelussa. Näitä on paljon kysytään, mutta tuo on se rajapyykki sitten, mistä lähtien ne löytyy. Ja ruotsinkieliset aineistot, vuosi 1991 on tuo rajapyykki, mistä lähtien valtiopäiväasiat ja valtiopäiväasiakirjat löytyy. Ja sitten täysistuntopöytäkirjat 2000-luvulta. Haun perusteista. Nämä on hyvin samanlaisia kuin monet muutkin hakupalvelut, mitä varmasti käytätte, missä on tämä hakukone tuolla taustalla hakemassa tuloksia siitä taustalla olevasta aineistosta. Ja haku kannattaa aina tehdä siellä etusivulla tyhjään laatikkoon, eli tyhjentää kaikki entiset pois, kun aloittaa uuden, ja sen voi tehdä tuolla tyhjennä hakuehdot linkin kautta. Eli katsotaan, että laatikko on tyhjä, kun lähdetään sitten uutta hakua tekemään. Sanan katkaisumerkki on tähtimerkki, voi katkaista sanan lopusta, eli ei alusta. Ja suomen kielet kun taipuu monin eri tavoin, niin kannattaa aina miettiä sitten se katkaiseminen tarpeeksi ajoissa niin, että esimerkiksi tässä tulee varmasti mukaan kaikki varhaiskasvatus, varhaiskasvatuksen ja niin edelleen muotoiset sanat tästä perussanasta. Ja hakulaatikkoon kirjoitetaan sitten sen mukaan, mitä teillä on kulloinkin tiedossa niitä sopivia hakusanoja. Niitä voi olla vain yksi tai teillä on useampia. Ja jos se yksikin löytyy, niin sillä päästään liikkeelle ja saadaan se ensimmäinen tulos, jota sitten voidaan lähteä rajaamaan. Eli tässä on idea se, että ensimmäinen tulos voi olla paljonkin osumia sisältävä, mutta sitä lähdetään tarkentamaan. Ja tässä vielä esimerkkejä, että välillä teillä on ehkä ihan valtiopäiväasiakirjan numerokin tiedossa, jolloin ehdottomasti kannattaa käyttää sitä. Tai sitten käytetään noita aihehakusanoja. Ja oletuksena sanojen välillä täällä on and-operaattori, eli vaikkapa tuo päästöjen vähentäminen esimerkki tuosta, niin jos sen kirjoitatte hakulaatikkoon, niin saatte sinne tulokseen aineistoja, joissa esiintyy molemmat sanat. Ja edelleen laajemmin sitten andin lisäksi nuo muut puolen operaattorit or ja not ovat käytettävissä. Ne pitää vaan kirjoittaa isoilla kirjaimilla. Muuten ei ole väliä, kuinka kirjoitatte nuo kirjaimet isolla vai pienillä, vai kirjoitatteko he pienillä vai isoilla ja sitten numero. Mutta nämä and, or, not, ne pitää kirjoittaa isoilla kirjaimilla, jotta tulos on oikea sen osalta. Sitten fraasimerkithän on hyvin näppärät, eli jos teillä on sellainen tietty sanajono, jota haluatte etsiä, niin ilman muuta fraasimerkit on paikallaan. Ja tosiaan tuossa sitten seuraavana todetaankin jo tuo aikaisemmin sanomani, että kun saadaan se ensimmäinen hakutulos, niin sitä voidaan sitten lähteä tarkentamaan tarkentimien avulla, joita katsotaan tuossa sitten kohta. Ja lähdetään ensin nyt esimerkistä, että on vain näitä hakusanoja, ei ole numeroita tiedossa, jolloin sitten käytetään näitä sopivia sanoja. Tässä on nyt esimerkkinä varhaiskasvatukseen liittyvä haku. Eli täällä olen tehnyt tänne linkin taakse suoraan näitä hakuja. Eli tänne nyt tulee sitten. Voitte kuvitella nyt tilanteen, että olen nyt sitten kirjoittanut tähän tyhjään laatikkoon tämän varhaiskasvatussanan ja saan sitten hakemalla tämän ensimmäisen tuloksen. Ja nyt te voitte sitten tätä lähteä tarkentamaan. Täällähän on edelleen aika paljon tuloksia nyt sitten tällä yksittäisellä sanalla. Ja voitte tarkentaa sitä nyt näihin valtiopäiväasioihin, eli näihin asiakokonaisuuksiin,
tai yksittäiseen asiakirjaan, lähtee suoraan hakemaan jotain koko tekstiä. Ja sitten täällä tulee pitkä rivi muita tarkennin vaihtoehtoja. Voidaan nyt sitten ajatella, että halutaan etsiä kuitenkin sellaisia asiakokonaisuuksia ja nimenomaan vaikkapa hallituksen esityksiä, jolloin me tarkennetaan ja valitaan tästä nämä hallituksen esitykset tämän asian alta. Ja tämä jo kertookin, että tällaisia osumia siellä on 31 kappaletta. Ja nyt tulos siis tarkentuu jo hyvin paljon lisää ja tämän te voitte lajitella, eli täällä on alasvetovalikossa mahdollisuus ottaa uusin vanhin, mutta oikeastaan kaikkein käyttökelpoisimpia on nämä eduskuntatunnus, laskeva, nouseva vaihtoehdot. Ja nyt näette tässä esimerkiksi, että vuoden 20 HE varhaiskasvatuslain muuttamisesta nousee tuohon uusimpana asiana ylimmäksi. Voitte edelleen tarkentaa vaikkapa tiettyyn valtiopäivävuoteen. Teillä on hakusessa, tiedätte, että se on ollut vaikkapa nimenomaan viime vuonna, mitä etsitte, niin voitte tarkentaa. Ja nyt tuloksessa onkin sitten enää 7 osumaa. Sitten voitte tietenkin yhdistää näitä useita hakusanoja tuossa esimerkiksi, kun perhevapaa-uudistus on sellainen ajankohtainen asia ja aihe, niin keräsin tähän kaikkia näitä termejä, jotka siihen liittyy. Eli voitte tällaisen pitkän hakurimpsun muodostaa sinne hakulaatikkoon ja tällä varmasti jo hyvin kattavasti saa kaikki asiat sieltä ulos, mitä liittyy perhevapaisiin. Niin kuin kattoterminä. Ja tuossa esimerkki fraasihausta, eli nestemäisten polttoaineiden, tai tässäkin voidaan vielä sitten katkaista, vaikka nestemäi, katkaisu, polttoai, katkaisu, ja sitten jättää se näihin fraasimerkkien sisään. Tuossa vielä kuvakaappaus teille tälle tallenteeseen ja materiaaliin jää sitten muistiin, että miten tuossa äsken tarkenneltiin. Ja täällä tarkennin mahdollisuuksiahan on paljon. Tässä jo vähän vilautinkin niitä. Otetaan tuosta nyt, tyhjennetään tuo hakuehdot ja saadaan sitten tänne näkymiin nämä kaikki vaihtoehdot, eli valtiopäiväasia, asiakirja ja valtiopäivät. Valtiopäivät, asiasanat, toimija, puhuja, puheenvuorotyyppi, allekirjoittaneet, valiokunta, tila ja äänestykset. Eli näiden kahden lisäksi niin voitte tosiaan tarkentaa siihen valtiopäivään, tiettyyn valtiopäivävuoteen. Valitettavasti vaalikautta ei ole tässä kohtaa valittavana. No sitten voitte tarkentaa asiasanoihin, eli valtiopäiväasiat on kuvattu asiasanoilla. Sitten voidaan tarkentaa toimijaan tai puhujaan, eli nämä viittaa kansanedustajiin, eli voitte tarkentaa, että mitä toimia tietty kansanedustaja on tehnyt tai mitä puheita hän on pitänyt. Puheenvuoroja voitte myös edelleen tarkentaa puheenvuorotyypin mukaan, ottaa sieltäpä vaikka ryhmäpuheenvuorot. Samoin voitte kansanedustaja-ominaisuudessa valita sieltä allekirjoittaneet, eli saatte siihen haluaminne kansanedustajien allekirjoittamia asiakirjoja. Ja sitten vielä valiokunta, joka tuo näitä lausumia. Tila, sen mukaan voidaan tarkentaa esimerkiksi käsittelyssä oleviin asioihin ja sulkea pois valmiit asiat. Ja sitten vielä äänestykset, jotka katsotaan vähän tarkemmin vielä tuosta kohta. Ja täällä on avattuna aina nämä kaksi ensimmäistä, että näette jo alkua, mitä vaihtoehtoja täällä on, ja lisää löytyy nuolen kautta. Ja sitten vastaavasti näitä voitte sitten availla täältä sen mukaan, että mihin olette tarkentamassa.
Sitten jos teillä on mukana ja tiedossa näitä asiakirjatunnuksia, niin silloin ilman muuta niitä kannattaa käyttää. Ja tässä on nyt kolme vaihtoehtoa, millä lailla voitte sitä numeroa hyödyntää. Eli voitte kirjoittaa sen ihan näin. Teillä on vaikkapa nyt sitten tässä hallituksen esityksen numero, niin kirjoitatte sen silloin ihan tällä tavalla. Ja täällä taas haku tehtynä taustalla. Ja hakutuloksessa on aika paljon vielä tässäkin osumia. Mutta kun me haettiin tällaista HE 146/2017, niin huomaatte, että se kuitenkin nousee tässä tuloksessa tähän ylös. Eli tämä hakukone tekee tällaisen hakunoston. Tässä on vielä tällainen viiva tässä laidassa ja kertookin tuossa, että hakunosto tällä asiakirjanumerolla. Ja tähän nostoon nyt sitten nousee tämä käsittelytietosivu, se näkyy jo heti tässä otsikossakin, ja siitä kertoo vielä tämä symboli, tällainen arkistolaatikko, joka nyt toivottavasti kuvaa hyvin sitä, että tähän on kerätty kaikki tähän HE:hen liittyvä tieto, viitetiedot. Ja sitten on tämä itse hallituksen esityksen dokumentti, koko teksti, ja se löytyy kahdessa muodossa PDF:nä ja ASPX:nä. Siksi tässä kahteen kertaan, ja täytyy muistaa myös, että hakutuloksissa niin siellä on myös sitten aina nämä molemmat muodot, eli tämä määrä, mikä täällä on, niin saattaa kuvata myös sitä, että siinä on tuplat mukana, niin sanotusti tuplat mukana. Ja tässä oikeastaan tärkein tästä, että se nousee tähän ylös, vaikka hakutuloksia on tuossa niin kuin kuitenkin monta. No sitten me voidaan kirjoittaa se tänne fraasien sisälle, eli edelleen ilmaistaan koneelle vähän tarkemmin, että halutaan tätä tiettyä hakujonoa hakea. Eli tässä aikaisemmassahan nyt sitten hakukone haki ehkä näitä osiakin täältä tuloksesta tai täältä aineistosta, mutta tässä tapauksessa sieltä sitten löytyy kuitenkin siihen hakunostoon ne tärkeimmät. No niin, nyt saatiin tänne tämä fraasimerkkien sisällä oleva haku. Eli nyt hakutulos on pienempi ja näyttää siltä, että nytkin nousee tämä etsitty käsittelytietosivu tähän ylimmäksi, mutta se ei tee sitä välttämättä joka kerta, vaan nyt onkin tässä haussa on näppärää se, että jos tarkastellaankin nyt, mitä valtiopäiväasiakirjoja se antaa tänne valtiopäiväasiakirjatarkentimen alle, niin oikeastaan huomataan aika pian, että nämä kaikki osumat liittyvät kaikki jollain tavalla tähän HE:hen. Ja näette vielä, että tässä valtiopäiväasian alla on vain tämä yksi esitys, eli jos me siitä valitaan, niin täällä on sitten ihan oikea käsittelytietosivu osuma tästä. Nyt mä peruutan takaisin tuohon edelliseen niin, että me saadaan nämä valtiopäiväasiakirjat. Ja tätä tarkastelemalla me nähdään muun muassa, että tähän liittyy asiantuntijalausuntoja, tähän liittyy asiantuntijalausuntoihin liittyen edelleen lisäselvityksiä ja vastineita muun muassa. Sitten täällä on pöytäkirjan asiakohtia. Täällä on hallituksen esityksen teksti. Itse asiassa täällä on muitakin. Eli jos lähtisimme nyt näitä kahta HE:tä tutkimaan, niin täällä todennäköisesti viitataan tähän etsityn HE-numeroon. Siksi nekin ovat mukana tässä. Eli nämä liittyy jollain tavalla kaikki tähän etsittyyn hallituksen esitykseen. Sitten jos vielä laajennetaan tätä hakua ja lisätään tähän alkuun tällainen kuvailutieto. Eli me halutaan nyt, että tätä merkkijonoa etsitään täältä metatiedoista nimenomaan tällaisesta kentästä kuin eduskuntatunnus. Niin tällä tavalla me saadaan heti ensimmäisellä haulla tehtyä tällainen täsmätulos.
Eli hakukone hakee nyt vain sieltä yhdestä kentästä tätä numeroa, ja sieltä ei sitten voikaan löytyä kuin yksi asia ja kaksi osumaa esitykseksi, eli ne on nyt sitten taas nämä eri muodot siitä hallituksen esityksen koko tekstistä. Eli tällä tavalla saadaan täsmällinen tulos, eikä sitä sellaista isompaa, mitä pitäisi sitten lähteä kenties rajaamaan. Ja toinen esimerkki, voitte käyttää tässä ihan mitä tahansa näitä valtiopäiväasiakirjatunnuksia. Tuossa on perustuslakivaliokunnan lausunto numero esimerkkinä, tai se voi olla kirjallinen kysymys, tai se voi olla lakialoite LA. Ja kirjallisen kysymyksen tunnus siis KK. Tässä vielä dialla kuvakaappaus tuosta pelkällä tunnuksella tehdystä, jolloin saatiin tuo hakunosto. No sitten olen nyt puhunut tästä käsittelytietosivusta ja kertonut, mitä se kattaa, eli se kerää sen prosessin, joten katsotaan nyt vielä, miltä se sitten näyttää se sivu. Ja tässä pitää sitten huomata, kun puhuin alussa siitä, että tällaisia käsittelytietosivuja on jopa sieltä vuodesta 1919 lähtien, niin silloin ne on ollut hyvin suppeita ne käsittelytietosivut. Eli siellä on hyvin lyhyt kuvaus, mutta kuitenkin se antaa kaikki viitetiedot, mitä sieltä on tarpeen saada, jotta saadaan sitten etsittyä esimerkiksi painetuista tai niistä digitoiduista valtiopäiväasiakirjoista ne koko tekstit. Tämä näköjään nyt ei tuosta kohtaa avaudu, mutta katsotaan tästä kohtaa nämä käsittelytiedot. Toivottavasti ei ole enempää nyt tällaista hitautta täällä sivuilla tänään. Eli nyt avautui tämä käsittelytietosivu. On kyse vuoden 2017 asiasta, eli tässä on aika laajasti näitä tietoja. Ja nyt kun tämä asia on hyväksytty, niin tähän ylös on nostettu nämä keskeiset asiakirjat. Sieltä löytyy linkkeineen HE-valiokunta-asiakirjat, eduskunnan vastaus ja sitten myös valiokuntien asiantuntijalausuntoihin vievä linkki. Ja sitten edelleen, kun on hyväksytty asia, niin on nostettu tähän nämä päätöstiedot ja linkki Finlexiin. Eli tämä asia on saanut tällaisen säädöskokoelmassa numeron 387 vuodelta 2018, ja tästä sitten voidaan avata se Finlexin versio. Ja Finlexistähän, jos joskus lähestytte Finlexin kautta jotain lakia ja haluatte tietää siihen liittyvän HE:n, niin se löytyy aina täältä lakitekstin lopusta. Eli täällä on viitattu siihen HE:hen ja valiokunnan mietintöön ja eduskunnan vastaukseen, ja täältä pääsette sitten vastaavasti tänne eduskunnan sivulle. No, näiden päätöstietojen jälkeen sitten alkaa tämä kronologia, eli milloin on täysistuntoon ilmoitettu tämä asia, koska on ollut lähetekeskustelu, siihen liittyvä pöytäkirja, mietinnön pöydällepano, ensimmäinen käsittely, toinen käsittely, täällä jälleen linkit pöytäkirjoihin, eduskunnan vastaus. Ja sitten vielä poiketen kronologiasta, täällä lopussa on tarkempi tieto kohta sitten valiokuntakäsittelystä. Eli täällä on linkki mietintöön, mutta kerrotaan, missä valiokunnissa on käsitelty tätä asiaa, ja täältä edelleen pystytään avaamaan tarkempi käsittelytieto-osio. Eli täällä näette, päivämäärät kertoo, koska valiokunta on kokoustanut, mitä siellä on. Miten siellä on edetty, mitä on ollut käsittelyvaihe ja ketä on kuultu asiantuntijoina. Ja nämä asiantuntijalausunnot on sitten vielä kertaalleen täällä ihan sivun alalaidassa, mutta ne oli tosiaan nostettu myös sinne ylös, sinne keskeisiin asiakirjoihin. Ja vastaavasti sitten sosiaali- ja terveysvaliokunta tässä tapauksessa voidaan tuosta avata ja katsoa, mitä siellä on sitten käsitelty. Eli kaikki ne tiedot löytyy tästä, ja koska on uusi asia, myös linkit toimii sinne koko teksteihin.
Ja jos olisi kyseessä vanhempi asia, saisitte täältä kuitenkin sen viitetiedon ja sitten pystyisitte hakemaan toista kautta sitten niitä koko tekstejä. Ja näistä asiantuntijalausunnoista vielä tosiaan sen verran, että 2015 lähtien ne on täällä verkossa. Nämä on hyvin kysyttyä aineistoa ja niitä voi niitä vanhempia sitten kysyä täältä kirjastosta, joko arkistosta tai sitten myös tietopalvelun kautta voitte pyytää. Ja asiantuntijalausunnothan tulee julkisiksi aina sit seuraavana päivänä siitä, kun sen kyseisen valiokunnan lausunto tai mietintö on julkaistu. Sitten näistä äänestyksistä. Eli näiden hakeminen saattaa olla välillä vähän hankalaa ja tässä on ihan tässä hakupalvelussakin on ongelmia sen suhteen, että ne ei aina ole sieltä hyvin löydettävissä. Mutta ihan sellainen perustapaus, ja jos teillä on tiedossa asian numero, niin silloin äänestystieto löytyy kyllä näppärästi. Eli nyt mä tein tuolla fraasihaulla haun yhteen hallituksen esitykseen, ja nyt kun rullailen täältä suoraan ja katson täältä tarkentimista tätä alimpaa äänestykset, ja katson mitä siellä on, niin täällä on suoraan vielä vuosi, kerrotaan, koska on äänestetty tästä asiasta. Ja nyt sitten saadaan listaus näistä äänestyksistä, joita on ollut kaikkiaan 7. Ja ne sitten voi avata jokaisen kerrallaan halutessaan. Ja täältä tulee sitten se itse varsinainen niin sanottu äänestyskartta. Toivottavasti sekin tässä nyt aukeaa näppärästi, että voidaan kurkata, mitä siinä on. Eli oletuksena on tämä jaa, ei, tyhjiä, poissa näkymä, mutta voitte valita myös sitten vaikkapa eduskuntaryhmittäisen tuloksen tai hallitusryhmät, oppositio tai sitten ihan kansanedustajittain. Eli tällä tavalla löydätte helposti. Ja sitten on tietysti hyvä muistaa, kun äänestyksiä haette, että itse asiassa hyvin pienessä osassa, jos muistan oikein, niin noin 15% on asioita, joista ylipäätään äänestetään. Eli suurin osa on yksimielisiä, jotka sitten salissa menee äänestyksettä päätökseensä. Mutta tällä tavalla voitte sitten sen tietyn asian äänestyksiä etsiä. Ja toinen esimerkki, kun se numero ei nyt sit useinkaan kyllä ole tiedossa, voi kokeilla esimerkiksi tuollaista siviilihakusanalla. Mä nyt tässä taustaajatuksena on löytää äänestystietoja pari vuoden takaiseen siviilitiedustelulain käsittelyyn liittyen. Ja siihen liittyen saan nyt sitten täältä aika paljon näitä asioita. Ja nyt jos katson täältä äänestyksiä, niin minulla on nyt aika tarkka muistikuva, että se on ollut pari vuotta sitten, joten kurkataan noita 2018 vuoden äänestyksiä. Ja sieltä saadaankin ihan oikea osuma nyt tässä tapauksessa. Eli siviilitiedustelua koskeva lainsäädäntö, siitä on silloin aikanaan ollut 2 äänestystä. Eli tällä tavallakin voidaan sitten yrittää etsiä sitä tiettyä asiaa. Sitten voidaan jo tuossa hakulaatikossa tarkentaa aikaväliin, koska siellä valtiopäivätarkentimessahan voi aina valita vain yhden valtiopäivävuoden kerrallaan, mutta tällä lailla te voitte koota valmiiksi tietyn vuosivälin, vaikkapa tässä ensimmäisessä nyt on viime vaalikausi, eli valtiopäivät pitää olla suurempi kuin 2014, eli
vaalikausi 2015 lähtien ja sitten taas pienempi kuin 2019 eli vuoteen 2018. Eli vaalikausi 2015-2018 löytyy tällä haulla. Ja tässä on nyt käyttänyt myös tällaista kuvailutietoa, niin kuin oli se eduskuntatunnus siellä aikaisemmin. Ja täällä ei saa olla noita skandeja, eli siksi tässä on valtiopaivat. Käydään läpi noi mahdolliset kuvailutieto tai käytettävissä oleva kuvailutieto, kuvailutiedotkin tuossa ihan kohta läpi. Eli voitte sinne hakulausekkeeseen kirjoittaa sen oman hakusananne. Tässä tapauksessa esimerkiksi eduskuntatunnus, kaksoisiste pöytäkirja, eli haette pöytäkirjoja. Ja sitten siirtolaisuuteen liittyviä aiheita niistä pöytäkirjoista. Ja sitten vielä haluatte saada niitä nimenomaan tältä kuluvalta vaalikaudelta, eli vuodesta 2019 lähtien. Niin tällä hakulausekkeella saatte jo lähtökohtaisesti pitkälle tarkentuneen tuloksen. Ei liity aikaan, mutta tähän nostin tähän tiedostotyyppiin liittyvän hakumahdollisuuden. Eli kun mainitsin, että siellä hakutuloksessa on sit yleensä tuplia, koska siellä on ne PDF- ja ASPX-muodot niistä koko teksteistä, niin voitte tietenkin myös sinne hakulausekkeeseen kirjoittaa asiakirjoja etsiessänne, että file type on vaikkapa se PDF. Eli pudotatte pois ne ASPX:t. Mutta tässäkin pitää sitten muistaa, että sitten tippuu myös kyllä kaikki ne käsittelytietosivuosumat, ne valtiopäiväasiat tippuu pois, koska ne on sitten aina kuitenkin vain yhden kerran täällä. Ja niistä ei mitään PDF-muotoja ole olemassa. Sitten jatketaan puheenvuoroihin. Eli lähdetään taas hakemaan ihan noilla hakusanoilla. Eli mulla on tässä nyt fraasi lapsen huolto. Ja tehdään sillä se haku ensin tuonne pohjalle. Ja nyt me voidaan sitten lähteä täältä rajaamaan niihin puheenvuoroihin. Eli valtiopäiväasiakirjat tarkentimen alta löytyy kohta puheenvuorot. Ja sieltä sitten saadaankin jo hakutulos pienenemään ja voidaan vielä vaikka sitten lajitella niin, että otetaan taas niin, että uusimmat puheenvuorot on tuossa ylimpänä. Eli näissä puheissa nyt on tämä lapsen huoltofraasi mukana. Sitten voidaan tarkentaa myös täältä tiettyihin valtiopäiviin, eli jos teillä on vaikka joku aihe, vaikkapa Fennovoima, josta on tiettynä vuonna puhuttu hyvinkin paljon, niin täällä näette jo heti näistä osumista, että mikä se huippuvuosi on ollut ja voitte tarkentaa sitten johonkin tiettyyn vuoteen. Otetaan tuo kuitenkin nyt vielä pois tuosta. Sitten voitte tarkentaa tietenkin puheenvuorotyyppeihin. Voitte valita, että otetaanpas täältä varsinaiset puheenvuorot, joissa esiintyy tämä fraasi, eli muistetaan koko ajan, että tällä fraasilla on tehty haku. Ja sitten voidaan vielä katsoa, että ketkä tästä nyt sitten on puhunut. Eli täällä sitten löytyy Juho Eerola ja Päivi Räsänen, jotka on eniten pitäneet puheita, joissa löytyy toi fraasi sisältä. Eli tällä tavalla pystytte tarkentamaan puheenvuoroihin tietystä aiheesta. No sitten voitte tietenkin hakea suoraan itse niitä puheenvuoroja. Eli tuossa on nyt sitten toinen hakuesimerkki. Käytetään taas tätä eduskuntatunnuskuvailutietoa, jolloin haetaan vain sieltä metatietojen puheenvuorokentästä. Ja nyt me voidaan vaikkapa katsoa että ketkä on näillä valtiopäivillä puhuneet eniten. Eli valitaan tuo 2021
ei, anteeksi, ei vielä sitä, vaan valitaan ensin se vuosi ja sitten täältä puhujakohdasta nähdään, suoraan ihan nähdään, että siellä Krista Kiuru on pitänyt eniten puheenvuoroja, toisena sitten Sanna Marin ja kolmantena Kimmo Kiljunen. Ja sitten voidaan tietysti vaikka tehdä niin, käytetään tuota äsken esillä ollutta aikavälihakua nyt tässä, niin kirjoitetaan siihen valtiopäivät on suurempi kuin 2018, eli tällä vaalikaudella, ketkä on pitäneet eniten puheita, niin saadaan täältä tämmöinen top-lista. Eli siellä on Kimmo Kiljunen ykkösenä, Sari Essayah kakkosena ja Timo Heinonen kolmantena. Eli tällaisia top-puhujiakin voidaan sitten näppärästi täältä katsoa. Sitten voidaan tietysti kohdistaa se haku ihan pöytäkirjoihinkin, mutta tämä ei ehkä sinällään pelkkänä ole mitenkään toimiva, mutta tuossa on sitten toinen esimerkki, jossa on katsottu vaikka juuri tuohon äskenkin esimerkkinä ottamaani Fennovoimaan, eli haetaan pöytäkirjoja ja siellä pitäisi esiintyä se Fennovoima. Tänne ei siis välttämättä tarvitse kirjoittaa sitä andia, koska oletuksena se on nimenomaan se ja and vaihtoehto täällä välissä. Ja nyt täällä sitten saadaan 195 tulosta, noin monta, melkein 200 pöytäkirjaa. Ja jos katsotaan valtiopäiviä, niin täällä sitten nähdään, että 2014 on näköjään siitä paljon ollut keskustelua. No sitten varmaan te etsitte enemmänkin tai saatatte etsiä tietyn kansanedustajan toimia ja puheita. Ja jos katsotaan nyt, minulla on tässä esimerkkinä Timo Heinonen, eli katsotaan mitä toimia ja puheita häneltä löytyy. Ja nyt voin tietysti kirjoittaa pelkästään Timo Heinonen tuohon hakulaatikkoon, mutta silloin haetaan sitten kaikkia Timoja ja kaikkia Heinosia myös, joten olen nyt jo tässä tarkentanut niin, että kyseessä olisi nimenomaan tämä yksi tietty kansanedustaja. Ja nyt jos halutaan etsiä hänen tekemiään valtiopäivätoimia, niin nyt voidaan sitten vielä tehdä niin, että tarkennetaan nimenomaan täältä toimijatarkentimasta häneen. Hän on täällä kyllä ykkösenä, mutta mukaan on tullut muitakin vielä tuolla äskeisellä haulla. Eli hän on todennäköisesti ollut allekirjoittana ja aina joidenkin toisten kansanedustajien valtiopäivätoimissa ja niin edelleen. Mutta nyt tässä on sitten jo ihan valtiopäiväasiakirja tarkentamienkin alla nähtävissä, mitä kaikkia toimia on Timo Heinosella ja kuinka paljon. Ja täälläkin kyllä ne tuplat sitten taas liikkuu ja voidaan esimerkiksi katsoa, että mitä lakialoitteita hän on tehnyt. Ja täällä tosiaan, jos me lajitellaan, niin saadaan sitten aina noin peräkkäin noin samanmuotoiset ASPX ja PDF niin, että voidaan tuosta katsoa aina sitten se jompikumpi. Ja vielä voidaan sitten täältä esimerkiksi tarkentaa tiettyyn vuoteen. No ihan vastaavasti me voidaan sitten lisätä tänne hakulausekkeeseen jo lähtökohtaisesti toi toimijakuvailutieto. Eli käytetään nyt sitten taas tällaista uutta kuvailutietoa. Eli tällä tavalla mä saan suoraan nimenomaan vain ja ainoastaan nämä Timo Heinosen valtiopäivätoimet. Eli täällä toimijakohdassa ei ole ketään muita. Ja vastaavasti mä voin hakea sitten niitä puheita. Vaihdan tähän puhuja. Ja saan valtiopäiväasiakirjakohtaan puheenvuorot. Eli ei mitään muuta tule enää, kun olen nimenomaan käyttänyt tätä kuvailutietoa. Eli metatiedosta taas keskitytään nimenomaan vain puheenvuoroihin. Ja sitten voin täältä eritellä vaikkapa
onko hän pitänyt ryhmäpuheenvuoroja. Ja näköjään 11 löytyy ja nekin voidaan tuossa sitten käydä läpi. Näissä uusimmissa puheenvuoroissa on nyt vielä hyvä parannus siinä, että aina tässä hakutulosluettelossa jo näkyy vähän tämän puheen tekstin alkua. Ja näkyy, mihin asiaan se liittyy. Eli tämä on hyvin tärkeä olennainen tieto. Eli tässä katsottiin näitä, ja voitte sitten tietenkin vielä suoraan tuohon hakulausekkeeseen lisätä näitä hakusanoja, eli tuossa äskenkin olisi voinut vielä sitten lisätä, että nimenomaan haetaan Timo Heinosen varhaiskasvatukseen liittyvät puheet, niin sitten vaan lisätään se hakusana sinne laatikkoon. Ja vertailuna siellä kansanedustajahaun puolella, jota kurkataan ihan tuossa lopussa, niin sitä kauttahan löytyy myös nämä kyseisen kansanedustajan aloitteet, kysymykset ja puheenvuorot. Eli siellä on oma kohtaansa siellä kansanedustajan tietosivulla, ja siellä linkkien takana linkit tuo suoraan myös tähän samaseen hakupalveluun, eli saadaan sitten nämä tulokset, mitä tässäkin on. Voidaan katsoa se sitten vielä tuossa loppupuolella. Ja nyt mä pääsen näihin kuvailutietokenttiin, mitä mä oon jo käyttänyt tuossa joitakin. Eli eduskuntatunnus on hyvin, hyvin keskeinen ja varmaan käytetyin. Itse käytän sitä paljon. Ja valtiopäivät silloin, kun halutaan hakulaatikkoon muodostaa itselle joku valtiopäivä vuosiväli. Sitten voidaan tietenkin hakea asian asiakirjatyypin nimellä, niin että haku kohdistuu nimenomaan siellä metatiedoissa sinne nimikenttään. Toimijapuhuja, näitä tuossa jo katsottiinkin esimerkkinä. Ja puheenvuorotyyppejäkin voitte hakulaatikossa hakea suoraan. Eli voitte hakea puheenvuorotyyppi, varsinainen puheenvuoro, niin silloin heti tulokseen tulee sitten vain ja ainoastaan sellaiset puheenvuorot. Toimija, eduskuntaryhmä, vaikka onkin vähän pitkä, niin erittäin näppärä, käytettävissä 2015 vuodesta lähtien. Tuo 2015 vuosihan on semmoinen monessa kohtaa sellainen rajavuosi, koska silloin otettiin tämä nykyinen hakujärjestelmä käyttöön, niin siitä lähtien on sitten mahdollista tehdä monipuolisempia juttuja monessakin suhteessa. Mutta esimerkiksi tämä toimija-eduskuntaryhmä, kaksoispiste.kesk, eli keskustan ryhmälyhenne, niin tällä saatte lähtökohtaisesti heti kaikki keskustan kansanedustajien tekemät aloitteet, kysymykset ja puheet siihen hakutulokseen. Ja siitä voitte sitten taas tarkentaa tarpeen mukaan. No, allekirjoittajat on sitä toimija-puhuja-kategoriaa, eli voitte hakea myös sellaiset asiat, jotka Timo Heinonen on allekirjoittanut. Asiasanoja voi käyttää hakulausekkeessa. Sitten mä nostasin täältä vielä säädösnumeron ja sopimusnumeron. Eli jos etsitte tietyn säädöksen takana olevaa hallituksen esitystä, niin kuvailutiedolla saados NRO kaksoispiste, niin ja kirjoittamalla sitten sen säädöksen numeron perään, niin saatte sitten sieltä tulokseen HE-osuman, käsittelytieto-osuman. Mutta tämä käytössä vasta vuodesta 2015 lähtien. Ja talousarvion nimeke on myös hyvin näppärä, eli jos haluatte hakea tietyn vuoden talousarvioon liittyvät asiakirjat, niin tällaisella haulla ne saatte näppärästi esille. Tässä on ottanut edelleen tällaisella eduskuntatunnuskuvailutiedolla maustetun haun, eli että voitte hakea kaikkia perustuslakivaliokunnan mietintöjä yhdellä lausekkeella, tai sitten hakea niitä kaikkia muotoja, eli perustuslakivaliokunnan mietintöjä, lausuntoja ja pöytäkirjoja. Sellaiset tulee tällä haulla ja voidaankin tehdä se tuossa esimerkkinä. Eli täällä
nyt sitten, jos avataan vielä tuosta tuo valtiopäiväasiakirja tarkemmin, niin näette, että täällä on lausuntoja, pöytäkirjoja ja mietintöjä. Mutta huomaatte myös, että täällä on nyt kahteen kertaan näitä. Eli täältä löytyy pöytäkirja ja perustuslakivaliokunnan pöytäkirja ja vaikkapa perustuslakivaliokunnan mietintö ja pelkästään valiokunnan mietintö. Ja tässä törmätään nyt taas siihen samaiseen 2015 vuosirajaan. Eli tämä on valitettavasti käyttäjän kannalta vähän harmillinen tapaus, mutta pitää vain niin kuin kahdessa otteessa ottaa tulos tällaisessa tapauksessa. Eli näytän nyt tässä, eli valitsen ensin tämän, jos mä haluan katsoa näitä mietintöjä. Mä avaan tämän perustuslakivaliokunnan mietintö. Ja nyt saan täältä, jos kurkkaan valtiopäivät kohdasta, niin saan näitä mietintöjä tänne vuoteen 80 asti. Ja siitä lähtihän niitä täällä oli koko teksteinä, mutta uusimmat puuttuu, eli on vain vuoteen 2014 asti. Eli nyt mä peruutan ja katson, että mitä on sitten siellä pelkän mietinnön alla tai valiokunnan mietintö alla. Ja täältä nyt sitten puolestaan löytyy nämä uusimmat. Nämä menee osittain päällekkäin, mutta täällä on sitten valittavissa nämä 2015 jälkeen annetut mietinnöt. Eli nämä on vain kahdessa osassa täältä otettava esille ja olennaista on se, että tiedätte, että mistä tämä johtuu. Se on sitten, voi olla, että ette välttämättä edes tarvitse nimenomaan jotain vanhempia ja uudemmat riittää, niin jos muistatte nyt jo lähtökohtaisesti, että miten tämä meni, niin se ei sillä lailla ole niin hankala tai harhaanjohtava. Ja tähän on dialle kerännyt vielä sitten muistutukseksi tämän asian. Perustuslakivaliokunnan lausuntojen haun otin tähän omalle dialle, koska näitä usein kysytään, että mitä perustuslakivaliokunta on lausunut jostain tietystä aiheesta. Mutta se tapahtuu ihan samalla tavalla, kun noita aikaisempia hakuja on tuossa malliksi tehty. Eli silloin voidaan heti tarkentaa tässä hakulaatikossa kirjoittamalla se kuvailutieto, eduskuntatunnus, että haetaan nimenomaan perustuslakivaliokunnan lausuntoja. Eli tämä osio kattaa sen. Ja sitten liitetään siihen niitä hakusanoja, mistä haluatte etsiä, että onko valiokunta lausunut jotakin omaisuuden suojaa liittyen tai hallintotehtävien antamiseen liittyen. No sitten kenties haluaisitte katsoa, että onko käsitelty jotain tiettyä perustuslain pykälää. Sellainen onnistuu osittain, eli voitte käyttää tuota pykälää tuolla, mutta valitettavasti tällä tavalla ei saa sellaista täsmällistä tulosta, koska siellä voi sitten olla, että siellä asiakirjassa lukee perustuslain 10. pykälän tai sitten siellä lukee perustuslain 8. ja 10. pykälän, niin tällä jälkimmäisellä tapauksella sitten tällä haulla ei saa esille sitä kyseistä kohtaa. Tässä olen laittanut tuon Ilkka Saraviita tietokannan tuolla Edileksin puolella apuvälineeksi, eli sinnehän on kerätty pykälittäin, miten perustuslakivaliokunta on antanut lausuntoja, mutta sehän on nykyään myös hyvin pitkä listaus, ja se ei oikeastaan enää auta niin kuin todella sellaista helppoa seulontaa tekemään. Sitten dia EU-asioista. Näitä en käy tässä enempää läpi, koska idea on aivan sama kuin tuossa aikaisemmin. Eli silloin vaan sitten otetaan niitä EU-asioiden lyhenteitä käyttöön. Löytyy sieltä lyhennesivulta nämäkin. Ja yhdistellään hakusanoja sen mukaan, mitä on tarvetta.
Ja näitä jatkokirjelmiähän usein etsitään uusimmissa asioissa. Ne löytyy hyvin selkeästi sieltä kunkin EU-asian valtiopäiväasioiden käsittelytietosivulta. Mutta vanhemmissa on sitten ehkä vähän haasteita. Tuossa pari esimerkkiä sitten niihin liittyen. Ja jos teillä on näihin liittyen kysymyksiä, niin aina voitte sitten ottaa yhteyttä siinä eduskunnan kirjaston tietopalveluun. Mutta jotta päästään eteenpäin vielä näihin esityksen viimeisiin asioihin, niin mennään eteenpäin. Ja tässä olen ottanut seuraavaksi myös esimerkiksi nämä kansalaisaloitteet, jotka varmasti monia kiinnostaa ja mitä on viime vuosina paljonkin eduskunnalle annettu. Ja vaan sellaisena oikeastaan knoppitietona tässäkin, että kun haette kansalaisaloitteita, niin voitte hyvin käyttää tätä kansalaisaloite-hakusanaa. Ja tehdään sillä haku. Ja sitten kun katsotte täältä valtiopäiväasian alta, niin näette sitten, että täällä on näköjään 41 kansalaisaloiteosumaa. Mutta tässä on oikeastaan juuri se ongelma nyt, että pitää muistaakin katsoa myös nämä muut asiat. Sillä 2013 ja 2014 oli jo mahdollista tehdä kansalaisaloitteita, mutta vasta 2015 vuonna nämä sai oman tunnuksen KAA, kansalaisaloite KAA. Eli ennen vuotta 2015 ne oli täällä M-asioina, M-muut asiat. Täällä on kyllä otsikko lisätty sit myöhemmin tämä K-tunnus, mutta kun tällä tavalla haette kansalaisaloite, niin silloin tosiaan ne on täällä omassa osiossaan muu asia, eli 6 asiaa jo tuolta 2013-2014 vuosilta. Sitten siirrytään tästä valtiopäiväasiat, asiakirjat kohdasta vielä hetkeksi katsomaan näitä muita, eli kansanedustajatietojen hakeminen, ja se me saadaan nyt sitten, suljen tuolta taas noita ylimääräisiä sivuja. Eli tyhjennetään hakuehdot ja sitten valitaan täältä hakualueeksi nyt tämä kansanedustajat. Ja me voidaan hakea kaikki tähän esille ja saadaankin sitten kaikki yksikamarisen eduskunnan ajalta kaikki edustajat. Täällä on voidaan tarkentaa nykyisiin ja sitten entisiin kansanedustajiin. Eli voitte täältä etsiä myös entisten kansanedustajien tietoja. Mutta jos otetaan kuitenkin täältä nyt nämä nykyiset kansanedustajat, niin voitte joko tässä sitten selata. Tämä muuten, kun teillä on yhteistulos, niin tämä symboli täällä kertoo sitten siellä tehdäänpä nyt vaikka vielä uudestaan tuo haku tuohon, niin täällä tämä symboli kertoo, että on istuva kansanedustaja ja sitten jos symbolia ei ole, niin ne ovat entisiä kansanedustajia. Ja jos tosiaan valitaan noin nykyiset edustajat, niin täältä voidaan katsoa nyt sitten näitä tietoja. Jokaisesta edustajasta on nämä perustiedot tässä ihan, mikä aukeaa, toimielinten jäsenyydet ja avustajatiedot ja sitten ihan vaalipiiri, mikä vaalipiiri ja yhteystiedot. Jos on päättyneitä jäsenyyksiä ja eduskuntatehtäviä, ne löytyy täältä omasta osiostaan. Sitten täältä kansanedustajat, aloitteet, kysymykset, puheenvuorot, niin täältä löytyy nyt se, mistä mainitsin siinä puheenvuorohakukohdassa, eli täällä on myös suorat linkit kyseisen edustajan puheenvuoroihin ja valtiopäivätoimiin. Mutta tämä siis vain istuvien edustajien osalta. Tällaista ei löydy noilta muilta.
Sitten on CV-tiedot, eli täällä on sitten vähän koulutuksesta ja työurasta ja luottamustoimista. Ja edelleen vielä istuvista kansanedustajista sidonnaisuustiedot. Eli tällaiset löytyy kansanedustajista. Ja jos vielä sitten katsotaan kansanedustajahakua tuosta alussa, niin voitte tietysti tehdä sitten niitä katsotaan tuosta nyt uudestaan vielä. Lähti taas vähän jumittamaan tuo haku tuonne toiselle puolelle, katsotaan. Eli jos teillä on täällä ihan täällä perussivu, niin voitte sitten lähteä etsimään vaikkapa opettaja tai taustaisia edustajia. Ei välttämättä tällä haulla löydy kaikkia, mutta jollain lailla voidaan kuitenkin haarukoida, että tämä opettajahakusana täältä jotenkin tulee esille. Ja voitte sitten tarkentaa vaikkapa entisiin tai nykyisiin, voitte tarkentaa sukupuoleen, vaalipiiriin ja eduskuntaryhmään. Siellä on vaikkapa vihreillä on nyt sitten kolme edustajaa, joiden tiedoista löytyy se opettajasana. Se voi siellä nyt olla sitten muussakin kuin ammattimuodossa. Tai ei välttämättä nyt suoraan tarkoita, että he ovat opettajia ammattitaustaltaan, mutta että tämä sana löytyy sieltä heidän tiedoistaan. Ja tässä sitten vielä vähän tuohon liittyen dialla tietoja. Ja sitten kansanedustajien liittyen kannattaa myös katsoa täällä eduskunnan sivuilla näitä välilehtiä, eli täällä kansanedustajat välilehti, jolloin sitten löytyy lisää tietoa. Täältä pääsee hakuun, saadaan aakkosjärjestys, saadaan vaalipiireittäin, muuta edustajiin liittyvää. Sitten täällä vasemmalla on tärkeitä tietoja, eduskuntaryhmät, toimielimet näistä. Palkkioista, eläkkeistä kysytään usein, vaaleista ja tilastotieto esimerkiksi on hyvin mielenkiintoinen sivu täällä. Täällä on vaikkapa edustajien valtiopäiväkokemukseen liittyen listauksia. Siellä Ilkka Kanerva on ollut eniten kerännyt, jos näin voi sanoa, valtiopäiviä, eli pisimpään istunut. Ja sitten täällä löytyy kokoonpanoon liittyen, on ikärakennetta, sukupuolijakaumaa, voimasuhteet. Ja hyvin, hyvin mielenkiintoinen on tällainen muutokset eduskunnan kokoonpanossa kuluvalla vaalikaudella. Eli täällä näette, mitä muutoksia nykyiseen eduskuntaan on tullut. Täällä esimerkiksi on Euroopan parlamentin vaaleihin liittyvää liikettä, eli osa edustajista oli entisiä meppejä ja siirtyivät sitten vähän myöhemmin eduskuntaan tultuaan valituksi edustajiksi, ja sitten taas vaaleissa tuli valituksi jo edustajiksi valitut, ja he valitsivat sitten parlamentin. Ja sitten ketä varamiehiä on noussut tilalle, ja sitten esimerkkinä täällä vaikkapa Jutta Urpilainen, joka siirtyi sitten komission jäseneksi komissaariksi, ja kuka tuli sitten hänen tilalleen. Tällaisia hyödyllisiä tietoja täällä. Uusimmista asioista vielä pari sanaa, eli kerroinkin siinä alussa, että täällä eduskunnan etusivulla on linkit näihin keskeisiin uusimpiin asiakirjoihin, eli nämä. Sen lisäksi välilehdeltä valtiopäiväasiat löytyy kaikki asiakirjatyypit täällä, eli kaikki asiakirjatyypit, joilla asia on tullut vireille eduskunnassa, niin mitä tahansa täältä voitte valita ja saatte sitten listauksen uusimmista asiakirjoista. Ja
valiokuntien sivuilla. Eli jos mennään valiokuntavälilehdelle, niin täällä aina sitten yksittäisen valiokunnan sivulla on myös listauksia uusimmista mietinnöistä ja uusimmista lausunnoista, mitä kyseinen valiokunta on antanut. Eduskunnan etusivulla on myös noi RSS-syötteet, jotka ei valitettavasti tällä hetkellä toimi. Siellä on jokin toimintavirhe. Sitten viimeisenä Diana tässä tilastoja ja raportteja, eli itse asiassa jo siitä näytinkin tuota kansanedustajien tilastosivua, ja jos vielä katsotaan valtiopäiväasioihin liittyviä tilastoja, niin täältä voitte sitten selailla eri tavoin vireille tulleita asioita valtiopäivittäin. Siellä löytyy oikeastaan niin täältä kautta lisää tietoa löytyy sitten päättyneiltä valtiopäiviltä, eli vähän vanhempiakin asioita. Ja näiden takaa edelleen löytyy sitten ihan tällaisia taulukoita, joista voi sitten tarkastella ihan niiden asioiden läpimenoa, mitkä on hyväksytty, mitkä hylätty, mitkä hyväksytty muutettuna ja niin edelleen. Esimerkkinä tässä. Eli tällaisia tilastoja löytyy myös. Ja sitten pääsenkin ihan tänne ihan viimeiselle lopetusdialle. Ja vielä tosiaan kertauksena, että jos haluatte tämän diaesityksen, tämän PowerPoint-esityksen, niin voin lähettää sen, kunhan laitatte vaan postia minulle päin. Ja sitten tämä video, mikä tästä nyt on syntynyt, niin tämä tallenne on katsottavissa täällä kirjaston samaisella YouTube-kanavalla myöhemmin. Ja sitten myöhemmin saadaan myös tekstitykset näihin videoihin. Ja palautetta mielelläni otan sitten vastaan, jos sellaista on teillä sydämellä. Mutta ilmeisesti kysymyksiä ei ainakaan ole tullut tähän mennessä, joten voitte palata tietysti kysymyksilläkin sitten jälkikäteen, jos tulee mieleen vähän viiveellä jotain kysyttävää. Mutta minä kiitän ja toivotan kaikille mukavaa päivänjatkoa. Kiitos.